Toristit rupee kohta siinä kokoontumaan ja päästään aloittamaan sitten se torisinfonia, että mitä tässä tulee sitten. Onhan täällä paljon. Trompettori on jo myyntikojota avattu, että niiden voitte mennä jo. Pakurikäävästä tulee, koska siitä tulee kato ihan ruskea, ihan tumman ruskea liemi, kun mä juon sitä. Aa, on hyvä. Se on niinku teetä, se on, ja sehän on terveys juoma. Se on, mä juon koko joka päivänä. Sillä parantuu kaikki vaivat. Joo. Sitten jakanut jokaisen tormiehille piparit. Ja Markku on erittäin kovaa harrastajaa. Häneltä löytyy kaiken näköisiä vehteitä, laitteita, koneita. Moottoripumppu pelaamaan kahden hengen voimaa. 112 vuotta vanha tuntuu olevan toi ruisku. Mistä se oli tehty? En muista. Oli sitä puhetta, mutta ei se halkassa päässä pysy. Hyvästä tehty tuo talo. Sitä ei kuulu, kun tämä Torikan porrasauto, että tämähän oli siinä Pirun pellossa. Koneen kuljettaja ajamaan autoja tuota. Se on nyt täällä ensin opettu, että tuota lupaa tuota. Tässä on sitten tuota, mikä tässä on parko, kun tämä on tässä takana. Ja sitten on tämmönen Mercedes-Benz, tämmönen pikku tuota linja-auto. Eli... Valmis! Lähtö! Elikkä tälleen kävi nyt, että tuota oppeisiaan otti.
Kai Niskanen, ei ollut paljon eroja. Sitten tuli tämän kirkkaan mitalin, otti Jari Räsänen ja Tuude Venäläinen otti pronssisia. Antakaa kunnon aplodit näille näille. Lähtö! Sitten toinen puu nurin vielä. Toinen puu nurin. Nyt ei kun peruuttaa ja kääntää. Ja puita myöten sitten takaisin. Kilpailutyylit, nuo nopeuskilpat. Pistähän vaan vaihetta pieleen sieltä jotta kyllä sieltä. No jos et koet sen, no niin. Siellä on. Joo, siellä on yksi palikka nurin. Nyt on vielä toinen ajettava nurin. Oi joo, keppi otti tiehen vaan. Pikkusen pitkä tuo verkun keppi näkyy olevan. Se vähän tiehen asti pyyhkyy. Kilpailujohtaja tulee antamaan jotain. Perkin palikka, heti ihan jo hyvä. Kerralla kumpikin palikka nurin, nyt ei oo mitään muuta kuin traktorin kääntö ja sitten takaisin puille. Vaan siitä ja toinen puunuri. Anne on roskin tuntunut kaasun käyttäjä kyllä. Oh. Puut meni kyllä nurin. Tuossa on vaan traktorin vaihekepit kyllä melko tiukalla Annen touhussa kyllä. Oi, varo käyttä. Anne, siellä on suo, elä ajaa sinne tuota. Siitä vaan käännät ja sitten puille kuule nätisti. Siitä nätisti puille. Noin, se makaa. No niin, otet vähän kumillisen kumillisen auton rengas siihen vielä. Nyt tullu hyvä aika, nyt tullu pohja-ajahalla. Painusta kyllä otettu, mutta ei ole ihan noin tarvinnut. No sä sinä nousta
hyvää vauhtia, että minä vauhtia vaan. Jaksi nuori alkanen, ei muuta kuin pitäpäin. Naisten taito ajo. Tammi heitto, ei. Ei käy se. Ei. Eläkä sinnekään, siitä rivistä. Katoppa siitä. Letuunpaisto pimpaa. No tehdään se letuunpaisto, se käy. Inka millä kekkiä. Minä voin. No niin. Ja seuraavaksi toinen. Anne Ronkainen. Joo, aplodi, aplodi. Tämä on ajalta nomata pitää tietää. Ja sitten naisten taitoajon voittaja. Heidi Pirttinen. No niin, kiippihän vaan nyt sinne pöydälle. No niin, ja nyt sitten paparazzit kummoivat. Ja nyt kunnon tuuletus. No ei olla kirkossa siitä hyvästi. Ja nyt. Palaattihan nyt toisiaan kaikkea semmoista. No ei kekuuttu pöydältä kummoivat. Noi sitä pitää. Siinä on vähän katsoa semmoista palakinnon meininkiä. No niin, hyvää pois. Pistähän sen siksi aikoo poikkeessa sinne. Niin, kyllä, Anne on palkinto rohmunasti. Kiippihän vaan tuolissa. Sitten toinen, Raija Kamula. No niin. Ja sitten kammeheiton voittaja. Enni Kähkönen. No niin, aplodia kovasti. No niin. Pistää vähän nyt sinne pöytämään viikonloput ja kaikki pitkiä päiviä tässä tämän tapahtuman onnistumisessa. Ja tämä on pikkuinen muistaminen siitä, sehän jättäisi paljon se pikkuinen muistaminen, vaikka muistaminen kumminkin. Siitä kun he on illasta pitkään ja aamulla aikaisin aloittaneet, paistaneet lettua, tehneet kaikkea, mitä nyt yleensä on tähän tapahtunut. Ilman tämmöisiä henkilöitä ei näitä tapahtumia olisi. Ja nyt te ei ole halua luovuttaa nämä palkinnot, olkaa hyvä ja mänkää vastaanottamaan kumpi tahaa ennemmin, ei ole mitään järjestystä. Mä nyt antakehan aplodia. Eli tämmöisiä ihmisiä aina tarvitaan näissä tapahtumissa. Ne on niitä, kato, ne pyörii siellä vaan siellä kattiloihin ja kaikkien ympärille. Niitä pitää muistaa aina, että nyt kunnon aplodite. Hyvää kunnon tuuletusta. Nyt palakitut olkeen ystävällisiä mänkkejä tuohon jonnoon, että sitten saadaan kunnon kuvia otettua. Kaikki, kellä on pystyt kourassa, niin ja joilla on useampikin, niin kaikki muppa. No, antaa uskolla siellä, muistetaan sitä sitten erikseen, vai niitä on sitä pääkonnaksi. No niin, minä haluan kiittää teitä erityisesti nyt tätä porukkaa, mikä istuu tässä näillä tuoleilla. Olette 2 vuotta tehneet tänne pyyteetöntä työtä ja se on ollut niin kuin tämä meidän pelastus. Tästä on saatu paljon aikaa. Siitä suur kiitos ja te istutte nyt viikinkin tuoleissa ja minä nimitän teidät Tupasvillan viikingeiksi. Te otatte nämä tuolit mukaanne ja istutte niillä sitten kun rupee jalkoja väsyttää. Katsotaan, että miten se menee. Ihan pienen alueen.